Mutta kuka on salaperäinen henkilö pimeässä? Mutta kuka ihme te olette? Olen salainen agentti salaisesta järjestöstä nimeltä Vitsi. Vitsi! Toivosta oli vuosisadan vitsi. Vitsi tarkoittaa viimeisiä ihmisiä tosi salaisesta ilmastosta. Ahaa, tyhmä nimi. Mutta miksi ihmeessä tulit mun ovelle? Minä olen VIP-agentti ja olen tullut tänne pidättämään sinut, koska pidät tonttuja laittomasti talossasi, eivätkä he pääse jakamaan pukin kanssa lahjoja. Ei voi olla totta. Ne itse tulivat tänne. En minä heitä täällä ole pitänyt. Ja kerro nyt, kuka sinä oikeasti olet. Sinä et voi olla VIP-agentti. Pitääkö minun paljastaa suuri salaisuuteni? Kyllä pitää. Minä olen